No joo, se olisi talviloma nyt. Ihan kuin olisin sanonut tuo aiemminkin. Joo, se olisi talviloma. No tosiaan talviloma olisi taas kerran. Se silloin ennen kotikissaa maaliskuussa oli, mutta sattui se korona sille viikolle, niin se sitten siirtyi. Tässä on viikko nytte. Viikko Kemoran reissun aikaa ja nyt on Oulutsoneella jokkisrasekisat huomenna. Niin. Pasi ainakin sanoi, että se tarvii reeniä kameran kanssa, niin siinä on hyvää reeniä. Käydä tommonen pikkukisa kuvaamassa, niin osaa sitten Kemorassa kuvatakin. Van. Enpä kuvaa ajaessa, niin laitetaan poikki. Pitää käydä kaupassa ja tankilla tuossa, niin... Ai niin, ja emäntä pitää hakea töistä. Mitenhän sen muistaisi? No, soittaa se Milla, jos ei portteri oo apteekin pihassa. Näkyyhän nuo vähän hinnat nousseen polttoaineilla. Mutta onneksi on rikas. Pössöön on sorarenkaat tilattu, mutta en vielä tässä vaiheessa kerro, että mitkä. Ja että mihin merkkiin päädyttiin. Ei ole vielä renkaat tullut. Jotkut rallikävijät Suomussalmirallissa, ketkä on käynyt, niin saattaa tunnistaa paikan, missä on tällä hetkellä. Supermarketista kävin vähän hakemassa limpparia huomiseksi, että ei tarvi kioskista ostaa juomista, riittää kun makkarat ostaa kioskista. Sieltähän se toinen lomalle jää ja saapuu. Ja kysyy muuten ihan varmasti, että miksi en ajanut tuonne lähemmäksi. Silloin siinä oli autoja niin paljon. Mitä? Terve. Miten meni töissä? Ihan paska. Ei kun, hyvin menee aina. Aina yhtä kova. Se on tuo apteekkihomma semmoista. Mä olin ihan varma, että sinä kysyt, että miksen mä ajanut tuonne lähemmäksi, mutta kun siinä oli autoja silloin. Hain superista kisaa. Sulla on kamerat laturissa. Joo. Superissa on hyvä ruokavalikoima. Pikku mainosvälli. Joo, kello alkaa olla 7, niin ei muuta kuin Oulutsonea kohti. Tästä ne kesäkauden kuvaukset alkaa. Yeah.
Montako autoa täällä on? Onko 20? En osaa laskea. Olisiko 20? 75 on ilmoittautuneita. Mutta autoja on varmaan se parikymmentä. Kun moni ajaa tuota monta luokkaa. Melkein 30 vuotta. Oho. 25 on ja sitten on noin 6 maalaiset, kun niitä on vissiin joku 3. Että kunnon peijäiset. Miksi me ollaan täällä? Eikö oo melko paljon? Melkein niinku liikakisassa. Melkein niinku jäsenten välisissä, vaan ei oo niin paljon. Mutta melkein. Tuonne on jotain kelekkahyppyreitä tehty keskialueelle, niin ei tällä näe edes koko rattaa kuvata. Mikä sillä on? Siirtomäärä. Niin, 4 vuotta. Joo. Tästä tehdään lappu tuosta. Jos ajoneuvo ei ole siirretty, siirremme pois ja kulut maksaa ajoneuvon omistajan. Joo. Melko tohkeissa Mika tuolla näppäillä. Pää pikkusen nykkii kun näpyttää. Partaa raappi pyki nenää. Nyt miettii, että taas pitää tehdä uusiksi laput. Ei ajokaaviot passaa, ei millään. Pasi pääsi mielihommaan kivien potkimissa. Eikö sen takia olla aina aikaisin paikassa? Katohan, siellä on kivi. Se on tuota tuulisuoja tässä mikissä, niin ei kuulu tuo tuuli. Melko vinkka käypi. Yhdessä on ollut tyyni. Ei ole lippiskeli, ei. Sinä menet tuonne niin vastarannalle kuvaamaan ja minä kuvaan tässä. Ei muuta kuin haijan kamerat tuolta autosta ja tuossa vissi se rinttipätkä mennä. Repuut ja muut ja rinttipätkä mennään jossain tuossa ja ei muuta kuin kuvaamaan. Katsotaan minkälaiset peijaiset tullaan. Pystykö sillä ajamaan?
mikä tuolla oli se ralliauto. Tuota, 30 kilsaa on tultu, siellä on mulla kooste tallentumassa, minä tein sen jo tuossa ja sitten kun se on valmis, niin laitan tuossa nettiä kohti sen. Mukava, kun ihmiset käyvät jutulla. Kaikki ei aina naamasta tunnista, vaan tuota, hyvä, että ihmiset tunnistaa meidät. Niin. Sehän on jo melkein tuota... Mitä se on silloin? Puoliruokkaa melkein silloin, kun toinen tuntuu, vaan toinen ei. Kaikki tuntuu apina, vaan apina ei tunne kettää, vai miten se meni? Pudasjärvi 10. No ei me ole vielä... No se on se 30. Eikö sitä... On meidän. Meillä on kotoa 164 ollut Sonella. Pudasjärvelle 130, niin ei me ole tultu kuin se parikymmentä. Ja katsellaan vähän SM Liigan finaalia. Siellä on tuota, on Tepsi Tappara. Tepsi hoitaa. Vai mitä? Sen jälkeen sauna. No joo. Pasi rupesi yksi päivä kahtelemaan tuota kylykkää, että se ei on kyllä mennyt vähän sisään. Tässä näkyy jo tästä, kun on vähän rakkoa listan kohdalla. Niin on tuota, siinä kun käyttiin Suomussalamirallissa penkassa, niin tuota, siinä mennyt. Tää vähän oikasta. Pitää ottaa tuo pelti pois ja pikkusen tuota, pukaata. Katsotaan miten monta ruuvia jääpi hukkaan sitten kun ruvetaan kasaamaan. Katsotaan minkälainen tappaus tämä on. Nyt aina pamahti jostain kohti. Sulla on kyllä ihan jokkisajat mieleen. No joo, aika hyvä. Nämä lommot oli jo ennestään, että en paukutellut nyt. Tuollahin näkyy joku, en tiedä onko tuo ennen ollut. Pikku vikoja. Kuitenkin kankaan päässä kaattuu, niin ei tätä kannattaisi etes ruveta mitään hivistelemään. Missä kohti mulla oli tämä? Ei se kyllä täällä ollut. Olikohan se tuossa? Hyvä muisti, kun 3 minuuttia aiemmin otin irti tuota nämä, ja en muista, että mikä oli missäkin. Tuossa on ilmeisesti ollut mulla tarrapussi kiinni. Aina jaellut tarroja tuolla lähtöjonossa, jos on kerennyt. Vasehän tuolla
Kontiolla henkisaassa tipahti koko tarrapussi tuosta ovesta. Miten voipi olla? Miten voi olla, että yksi ruuvi on nyt hukassa? Ei oo. Yksi reikä on tyhjänä oven reunassa ja kaikissa oli ruuvi, kun mä otin pois. En tiedä, miten tämäkin oli mahdollista, mutta näköjään se on. Joo. IP-ruuvia rupesin tällä laittamaan. Missä se on nyt se pää sitten? No se nyt täällä löytyy. Tämä on kyllä kätevä tämä tasku. Tähän saapi puhelimeen hyvästi. En tiedä pyssyykö se sitten, jos kaatuu, niin lähtääkö se tällä välistä. Mutta ainakin ajaessa pyssyy melko jämäkästi tämmöisessä taskussa. Voipi laittaa vaikka räkäpaperin tai nessupaketin tuonne, että voipi onnenkyyneleitä pyyhkiä, kun pääsee maalle. Tuolla olisi kuraläpät tuolla. Mitkä pitäisi laittaa paikalleen, mutta laitetaan ne sitten, kun renkaat vaihdetaan, niin samalla. Ei turhaan jumpata ylös alas autoa tässä. Rasittaa vielä itseänsä. Tää on kyllä viksu olosta touhua täällä yksin puhua tallissa. Kyllähän siinä yhdelle päivää oli. Sen verran hyvää keliä pihalla, että pitää jotain muuta tekemistä keksi kuin yksikseen tallissa höpötellä. Kesää tulee. Hitaasti, mutta varmasti. Joo, ei kerennyt renkaat vielä tulla tällä videolla. Huomenna lähdetään Kemoraan. Tai itse asiassa huomenna mennään Kalajoelle ja torstai perjantai-aamuna Kemoraan. Pitää ruveta tässä pikkuhiljaa pakkailemaan, niin täytyy tämä video laittaa nyt ulos Kemoran reissun jälkeen. Katellaan. Katellaan rengashommia, onko renkaat tullut. Sitten selviää, että mikä merkki sieltä tulee. Huomenna tosiaan lähdetään reissuun ja sieltä olisi sitten tarkoitus kuvata vlogia Kemoran reissulta, että mitä kaikkea siellä reissun päällä nähdään ja minkälainen tapahtuma on Suomen suurin jokkiskisa. 782 kuskia taisi olla yhteensä. Seuraavalla videolla sitten Kemoran tunnelmia. Toivotaan nyt, että säät on hyvät. Yleensä siellä on tullut lunta vaakatasossa aina melkein, niin toivottavasti paistaisi aurinko niin kuin nyt täällä. Mutta eipä tässä tämän kummempia. Näihin kuvia ja tunnelmia niin edelleen. Huomenna lähdetään reissu. Se on moro.